Tervehdysarvon pelikansa, se on Merkur Linjoilla ja tervetuloa uuden pelailun pariin. Ja peli, mitä ruvetaan tänään tykittämään, on mikäpä muukaan kuin Brothers, A Tale of Two Sons. Ja tämä pelailu aloitellaan nyt näin ruhtinaallisesti 9000 tilaajan kunniaksi. Lämmin kiitos teille kaikille, jotka on nähnyt kanavan tilaamisen arvoiseksi. Mä olen kuullut tästä pelistä erittäin paljon hyvää, mä en ole tätä aiemmin pelannut. Ja tää ilmeisestikään ei mikään hirveän pitkä peli loppupeleissä ole, joten mä ajattelin, että tää sopisi tähän väliin vallan mainiosti. Ja siellä vielä Steam oli sitten samaa mieltä, että hei, teepä tästä pelailu, koska puolet hinnasta nappas pois. Eli kiitos sieltä myös Steamille sitten. Mutta niin mä en hirveän paljon tästä pelistä osaa oikein sanoa mitään ihmeellistä, muuta kuin että kyseessä ilmeisesti on kohtalaisen tunnelmallinen ja kaunis tarina kahdesta veljeksestä. Ja siinä on oikeastaan kaikki mitä itellä on tiedossa. Ja Gamepadi tää suosittelee tää peli pelattavaksi. Ilmeisesti näppisiiri myös toimii, koska pikkasen on testannut tätä, koska mä lueskentelin, että pelittääkö tämä. Mulla itellä on Logitechin Rumblepad 2. Ja mä lueskentelin siitä, että pelittääkö se ohjain tässä pelissä, koska Xboxin ohjainta se on aika yleinen, että se on vaan plug and play ja homma toimii. Ja jonkunnäköistä ongelmaa tässä oli tämän ohjaimen kanssa, mutta sitten initiedostoi säätelemällä, niin sai senkin pelittämään, jos joku toinen siellä vastaavat ongelmat on, niin googlee vaan pelin nimi ja Logitech Rumblepad 2, niin sieltä löytyy Steam-foorumilta sitten ratkaisu siihen. Mutta en mä tiedä, audio pitäisi olla kondiksessa. Napataan playtä, ja sen tosiaan continue lukee sen takia, että mä pikkasen sitä testasin tätä ohjaa varmasti pelittää. Mutta me varmasti otetaan uutta peliä, ja introa tulee, minkä aikana meikäläinen tuttuun tyyliin. Hys. Vielä kerran lämmin kiitos kaikille tilanneille, ja tervetuloa seuraamaan. Pelataan Brothers, A Tale of Two Sons. Nayi! Ta! Ata Nayi! Ata! Okei, eli kohtalaisen surullisissa merkeissä alkaa meidän seikkailu. Ja tuossa tosiaan niin näppäimistö se tarjoaa, mutta sen verran tässä olen tutkiskellut. Eli jos me puhutaan pleikkariohjaimista vaikka, koska Sony-miehiä olen, niin L1 saadaan isoveli otteeseen ja R1 pikkuveli otteeseen. Ja
Tosiaan niin oikealla tatilla liikkuu. Pikkuveli ja vasemmalla liikkuu isoveli. Ja tässä se ongelma oli nimenomaan, että jos vasenta tattia painoi alaspäin, niin hahmo lähti ylöspäin. Eli ne oli käänteisesti periaatteessa. Muut yksi miinusmerkki vaan sinne. Se on käynyt täällä. Yksi miinusmerkki sinne initiedostoon, niin toimii. Okei, eli nää ei pysty lähteä screeniltä pois. Tässä on varsin kauniin näköinen kyllä. Mä tykkään. Mulla tulee jotenkin Fable mieleen. Fable The Lost Chapters. Tässä graafisesta tyylistä ja väreistä varsinkin. Siinä on kyllä erittäin hyvän näköinen peli. Mutta lähdetään napataan kärryt mukaan. Ja ilmeisesti jonkunnäköistä puslailua vähän niin kuin olisi tässä niin kuin ideana tarinan ohella. Katsotaan, miten äijän käy. Ja mä voisin kyllä ehkä veikata, että olisiko mahdollisesti isästä kyse nyt tämä mies kärryissä. Eiköhän sekin selviä. Just noin. Ja. Vedä viivu. Kyllä. Näin se tein. Ja sitten takaisin. Veiken kuulostaa tää lähten kieli. Kas noin. Sen ainakin. Okei. Ja sit ilmeisesti. Eli nää tosiaan nyt niin, tuo R1 ja L1 on se, millä periaatteessa, jos nähtävästikin jotain on tehtävissä, niin he tekevät sen. Ja sä todennäköisesti pudotat sitten, jos sä toi jumissa, pudotat sen, ja sä kiipeet. Kas näin. Tää menee kuin rasvattu salama. Ja okei, okay, nyt mulla on hahmo. Hahmot väärin vai pikkas. Saat siitä ja saatat siitä. Ja sit. Come on. Nouseeko tuo niinku ees? Tää on ehkä ihmisistä hitain hissi. Kyllä se ainakin näyttäis nousevan, mutta ei nyt hirveet. Eikä mä voi pyörittää tätä mitenkään nopeammin. I guess not. Eikä se kohta. Kohta puoli. Mitä mulla olis mitään muuta? Ei missä. Okei. Pyöritellään sit. Take your time. Ei täs mitään kiirettä. Hieman vatsaan koskee. Okei, olisiko niinku siinä? Ei, se nousee vielä, okei. Okay. Mä en halua päästä irti, jos jotain. Joutu mahdollisesti jotain uudestaan tai. Kuuluuko tää olla näin hidas, vai onko tää mikä tässä on? Come on! Crank it up. Mä toivon, että silleen niinku naksahtaa, että se on paikalla. Tai että ilmeisesti pitää mennä tonne päähän asti. Okei, nyt se ei sano mitään ainakaan, joten mä päästän irti.
kyllä. Jöi! Se oli pikkasen hidas, mutta tota noin, niin toimii. Ja sit sä menet sinne ja menet sinne. Jatketaan matkaa. Minne ikinä ollaankaan menossa. Hello. Fia. Ia. Sadi, abba ya. Vida, wade. Lia. Ada. Tai. Haru, saiki. Kuela, tarida. Amara, vikano. Lada vi. Nale. Omar, kono sabi. Kite, onto lade. Miyaki, abade. Okei, eli saat ilmeisesti jonkunnäköinen sitten tehtävä. Nähtävästikin jotain rohtoa parantavaa. Täytyy musiikeista sanoa, että on kyllä hyvä kuulosta. Elikkä joo, tästä nähtävästi meidän seikkailu sitten alkaa ja. Tää menee tosi vaikeaksi ilmaisesti, jos nää, tota noin, koska vasemmalla liikutaan. Hello? Vasemmalla liikutaan tuota isoveliä, sit jos ne on näin väärinpäin. Tää on teki yllättävän vaikea tota noin, saada. The fuck? Atina! Voiko tää isoveli vetää sua turpiin? Oda, when hadi? Okei, okay, voiko tää vetää? Oda, when hadi? Mitä mikä douchebag? Come on. Ihme. Apina. Tänne me ei varmaankaan päästä. Ei, mä molemmat vaan miettii. What is go- Wow. Mafi, isada! Iada? Na, Mafi! Badi na! Tabi, Anna. Bisayen? Nai? Mata? Ha? Valilla. Joo, en tiedä osaako uida vai onko ihan sitten kammo vaan tullut. Nähtävästi nyt jonkin verran osaa ainakin, mutta ihan ymmärrettävää, että jonkun näköinen. Kammo uimiseen. Me jatketaan joen suuntaisesti. Katsotaan, mistä me päästään ylös täältä varmastikin. Saatana keppimies. Mä kyllä huitasen sua tuolla risulla. Ihme douchebag. Minä sä nyt... Come on! Semi-random tyyppi. Saanko mä nyt tätä auki? Ei nähtävästikään saada. Toivottavasti hyvin pitkälti sellaisen, mistä voisi kiivetä. Nyt mulla menee taas tatit sekasin täällä. Yhtään en ole varma siitä, että onko tää niinku kuinka tutkittava peli. Et löytyykö täältä paljon asioita. Nyt mä tarvii jonkun napin ehkä. Wow, okei. Helppoa kuin mikä. Sä teet perässä. Kas näin. Da! Da!
Ja... Noin. Tää kyllä vaatii vähän totuttelua tää. Tosiaan varsinkin tossa vaiheessa, jos niin sanotusti menee vähän niinku ristiin. Ristiin nuo hahmot, niin pikkasen meinaa olla kyllä kuseessa, että miten näitä nyt ohjaillaan kanssa. Birdies. Kas noin, sä voit tiputtautua ja sä tuut perässä. Ja nyt mennään vetään lättyyn sitä kaveria, kuka täällä. Kituu. Jaa, se on kasvi, okei. Okay. Mhm. Elikkä L2 ja R2. Se kipittää siellä. Kus tää kaveri? Kieltämättä tää on kyllä ihan kauniin näkö, täytyy sanoa. Näillä ero tota noin, niin kumpi tekee juttuja. Kai ne samat asiat on. Tuommoinen haistaa tuota kukkaa kyllä tällä pikkuveljelläkin. Noin päin. Come on! Miksi sä noin teit? Saaks nyt edes... Saaks sen? Jaa! Sä niinku rikoit, okei. Okay. Ihme douchebag. Hei! Nai! Okei. Okay. Sorry, mä ajotin senkin. I apologize. Ja... Mennään sinne. Kas näin. Päästäis tonne, mutta varmaan päästään myös tosta kiipeämään. Ei me päästäkään sinne, mutta tosiaan oikealla tatilla jatkuvasti tulee kameraa mukaan pyöritettyä, mutta sitten se on vaan tuo pikkuveli, joka lähtee liikenteeseen. Ja. Nice and easy. Come on! Kuinka typerä voi ihminen olla? Eikö se oikeesti niinku lyödä sinne? Ah, sä pääsit sieltä välistä. Kato kun oikein, sä et pääse. What? Tuo on kyllä niinku giganttisin koira, mitä mä oon ikinä nähnyt. Ha? Kyllä. Terrieri nappaa sua perästä kiinni. Ihme douchebag. Sit tullu. Illalla! Mäkin tuun nauran tuolla toisella. Missä sit siellä? Nauritaan yhdessä. Illalla! Mibuda miba! My thoughts exactly. Tää on best day my life. Se on paha, saa palkkaan, se ei sinne muu oo niin kuin. Okei, okay, siellä on kukkia, mä en sulla niihin koske, koska... Tunnetusti. Tuo nukkuu. Me ei tonne päästä. Koska se nukkuu ja se on lukossa. Joten, varmaan menetään toiselle puolelle. Uskoisin näin. What? Ataa! Se paukuttaa sellaista ovea. Hii, se on kissa! Mä tekisin perus kissa aina, mutta mulla ei vielä ääni on niin... ...tikissä, että mä pystyisin siihen. Mibuda? Aja? Oh snap! Sieltä tulee kyllä niinku koko päivä.
Mitä tää pikkuveli tekee? Mä uskon, että se lyö sitä. Sama. Tekee sama, mitä sille kukalla. Lileimibu, häti. Jei, se tykkää pikkuveljestä enempää. No, no isoveljet on se dyyspäke. Lileimibu. Da! Mut. Ilmeisesti tonne mennään, onko täällä tota noin. Niin. Mä kuitenkin pikkasen kiinnostaa nää interaktiiviset jutut. Hei, hello. Eli sä et halua laskea meille siltaa. Hoida sinä se. Do it. Akita! Beuja, et sä sanoit. Tää on tuonut kivasti tehty, kun tuota noin niin. Anna, when hadi? Okei, okay, no joo, no joo. Haluan käydä siellä alhaalla kuitenkin eka. Nää on hirveen iso homma ollut vetää tonne vivu tosta, niin. Oisit vetänyt vaan vivu heti. Kyllä mä otan tällainen dual istuminen. Ei vissiin olekaan. Joo, eikä me jatketa, meillä on kuitenkin tehtävä. Tärkeä tehtävä nyt. Nuorimmainen jää. Ei, nyt mene taas ristiin nää. Sä meet sinne ja sä meet sinne. Voi että. Parempi juosta näin, että isoveli on vasemmalla puolella. Ei tästä muuten tuu mitään, nää menee ihan ristiin kaikki. Eteenpäin. Okei. Kiitos. Ah, siellä palataan korista. Mä ounaan. Kato, mä vein sen heti siltä ja juoksen karkkuun. In your face. Oh! LeBron James. Heitäpä nyt, koitapä nyt. There, do it, come on, do it. Hop! Really? Anna mä näytän. Tässä parit harhautukset ja... Kyllä. Veljekset handlaa tän homman, kyllä. Täällä pyörähtää pikaseen. Diana? Mä en oo varma, onko meillä aikaa tähän, mutta... Kyllä nyt siellä kuitenkin... Jonkun sortin lady, niin kyllä sitten pitää vähän jeesaa näissä. Ei nyt nää meni taas ristiin. Voi. Mennään näin päin. Ja. Hii! Se on. Mä sanoisin, että se oli orava, mut se jotenkin näytti haisunäädältä. Mut sit haisunäädät ei kyllä kiipeä puuhun noin. Joten mä sanon, että se on orava. Ja oravat on kuulee. Siinä on niinku se koko tarina. Ei niinku mitään muuta. Mä menen käymään täällä. Hello! Päätin tulla soittelemaan, sori. Se meni ihan hyvin. Entäs hän? Kyllä. Skillsä ei enempi nuorimaisella. Siinä olisi ylityspiste ainakin, mutta nyt mä jäin taas vaivaan sitten tuo yläpuoli. Mä uskon, että se kannattaa tästä päästä. Se oli vaan oikeastaan niin joko tai. Täällä joku kuka vetelee päiväkännit menossa. Oda, when hadi? I was very, very drunk.
Saaks aikeeksi jotain? Alaikäisten juopottelua, sehän se on. Siitä tää tarjoaa. Elikkä mä uskon, että tonne varmaan täytyy päästä. Sä et siitä ota mitään. Mä käydän pyörähtään täällä sitten. Oravat. Oravat on kyllä niin cool. Siitä ei pääse mihinkään. Oh snap! It's a beast. Okei. Mä uskon tuo syö meidät. Okei. I got this. Eli... Kas noin, ja sä lähet. Sinne. Eiks vain? Ja sit sä huudat sieltä. Hey! Ja sit sä lähet. Go! Go! Hei! Kai näinhän tää menee. Hey! Voiko just sinne asti samalla? Hey! Helppoa kuin mikä. Oh Oppo! Se oli lähellä. Vähän liian lähellä. Get your ass over here. Ja sit sä meet. Jatkaa. Hyvin menee. Et sinne asti. Hei! Ja. Hei! Älä syö mua. Hei! Sä meet sinne. Hei! Ja. Hei! Loppuun asti. Näin se tehdään. Stupid dog! Ja niinku Ouna taas on 100. Sä et yhtään tajua, mitä tässä tapahtuu. Haha! Victorious! Hei! Ja sit mä tuun täältä ja tuun syödyks. Näin se tehdään. Kyllä. Man, you suck. Ja siellä näyttäis jotain köynöksiä olevan tai juuria tai mitä nyt on. Tässä on varmaan juuri ehkä niinku köynöksiä. Joten, sä, miten te ootte nyt taas siinä? Eikö nyt taas näin päin? Okei. Tää onkin tajuttoman vaikeeta. Eikö nyt noin? Siis se on simppeli niinku nerokas idea kyllä tää kontrollisysteemi. Vaatii vaan niinku totuttelua. Totuttelua kyllä kovasti. Sä tuut perässä. Mä nappaan kahvia tässä. Ja, you know me, I'll manage. En nyt oikeesti rikota niitä pelejä taas vaihteeksi. Really? Mikä mua vaivaa? Minkä takia mä aina rikon videopelit? Se... Mä nyt jäin tän. Pääsä alasena. Okei. Sä nyt oot siellä. Atta. Joo, eikä sä oota varmaan kun Atta. Checkpointti vetää uusiksi. God damn it!